esitys ja tämä on vielä niin sanotusti määrittää päivityksiä, tämä kone, mutta se on vaiheessa 2/2, eli meillä on pientä toivoa, että tässä tunnin aikana se sitten tulee hyväksi. Mutta jos aloitetaan tästä itse aiheesta, se mistä haluaisin puhua tänään oikeastaan on kaikkein tärkeä mielipiteesi aihe, joka varmasti kiinnostaa kaikkia, eli miten maailmalle oikein käy. Huomaatteko, Syyriassa tilanne on aika paha ja kärjistynyt. Trump on uhannut, että hän lähettää mukavia, nice, ja uusia, new, ja sitten smart, eli älykkäitä ohjuksia. Ja Venäjän kimppuun tai jonkun, joka suojelee näitä kaasuiskutekijöitä. Venäjä taas on uhannut näin, että se aikoo ampua alas kaikki ohjukset ja myös iskee niihin paikkoihin, mistä ohjukset ovat lähteneet. Samaan aikaan Venäjän televisiossa koko ajan puhutaan siitä, että nyt se sota alkaa. Ja puhutaan ja sanotaan kansalaisille, että valmistautukaa sotaan, että tarvitaan vettä ja paljon elintarvikkeita. Eli suoraan sanotaan, että sota on nyt edessä. Alexander Dugin, tämmöinen herra, joka ei muuten paljon kaipaisi esittelyjä, tämmöinen yhdenlainen ideologinen vääntäjä, konservatiivi ja eurasianisti tai mitä liian hän onkin, hän sanoi, että nyt se alkaa se Gogin ja Magogin sota. Ja näin se alkaa. Ja länsi, puhutaan Venäjällä, puhutaan länsi on nyt lopun edessä, se tuhoutuu. Ja puhutaan oikeasti sodasta. Voitteko kuvitella? Valitettavasti tämä ei ole pelkästään venäläisten tietyn osan höyryytymistä, vaan Venäjän asevoimat on asettaneet itsensä hälytystilaa ja mobilisoivat paraa. Eli tilanne on oikeasti mielenkiintoinen. Mutta mistä tämä kaikki alkoi? Lähdetään katsomaan tätä tilannetta. Nimittäin 4. päivä maaliskuuta Sergei ja Julia Skripal kävivät ensin syömässä, sitten lasillisella ja lopulta sitten menivät puistoon, jossa sitten pyörtyivät. Ja nämä kaksi henkilöä, heitä alkoi vaahtoa tulemaan suusta. Heidät vietiin sairaalaan ja he vajosivat kouluun. Tilanne oli aika mielenkiintoinen. Siinä mielessä, että Sergei Skripal ei ollut kuka tahansa henkilö. Hän oli GRU, eli Venäjän sotilastiedustelun eversti, joka aikoinaan 1990-luvulla toimi Espanjassa. Ja sieltä sitten ilmeisesti vaihtoi puolta. Eli rupesi yhteistoimintaan lännen vakoilun kanssa ja sai sitten rahaa. Hän siis vaihtoi puolta. Nyt hän jäi kiinni vuonna 2003 ja vuonna 2006 hänet tuomittiin 13 vuoden vankeusrangaistukseen. Se on aika pieni rangaistus, jos ottaa huomioon sen, että mitä vakoilusta saa. Yleensä Neuvostoliitossa vakoilijat, niin kuin joku Oleg Penkovski, niin ammuttiin sitten kuulustelujen jälkeen. Kuoleman tuomio. Mutta hän saa vain 13 vuotta. Ja nyt kysymys kuuluu, miten näin? Hän nimittäin sitten myöhemmin vuonna 2006 hänet vaihdettiin sitten muiden vakoilijoiden kanssa, jos muistatte tämmöinen kuin Anna Chapman, tämmöinen hemaiseva kuvakaunis nainen, joka sitten oli paljastunut tähän FBI:lle, että hän on Venäjän agentti. Niin hänet sitten vaihdettiin muutamiin vankeihin ja myös tähän Skripalille. Nyt vaihtamisessa, vakoilijoiden vaihtamisessa on yleensä tämmöinen vanha kirjoittamaton sääntö, että kun on vaihdettu vakoja, niin häntä ei toinen osapuoli enää rupea lahtaa. Hän on ikään kuin julkinen. Koska jos toinen tapetaan, niin silloin toisellakin osapuolella on oikeus lahdata se toinen, kenen se on vaihdettu. Ja silloin nämä vakoilijoiden vaihdot on oikeastaan aika turhia, koska mitä järkeä siinä on.
vaihdetaan vakoille ja sitten se kuolee tai tapetaan. No, se mitä siis tapahtui oli, että hän joutui koomaan. Britit hälyttyivät tästä heti tietysti, kun tiesivät kuka tämä henkilö on. Ja sitten aloittiin tutkimaan tätä ja todettiin, että tämä henkilö on jostain kautta tänä henkilöltä saanut Novichok-nimistä hermomyrkkyä. Novichok, kuten tiedämme, sitä alettiin, siis Novichok tarkoittaa uutukainen tai tulija, tai mikä se on, noviteetti, mikä... Aha, ei! Mitä? Nyt tietokoneessa näytän. Ja sitä siis kehitettiin 70-luvulla ja 80-luvulla. Sen pääidea oli, että tehdään sellainen hermomyrkky, joka ei näy lännen skannauksessa heti. Eli tehdään sitä binäärinen. Eli sitä voi helposti kuljettaa ulkomaille kahdessa eri pötkössä. Ja sitten kun sitä tarvitaan, sitä sekoitetaan ja selkeä siitä tulee äärettömän tappava myrkky. Se on paljon myrkyllisempi kuin esimerkiksi hermomyrkky VX tai Somnia. Se on äärimmäisen myrkyllinen. 0,1 grammaa tai mikrogrammaa riittää tappamaan ihmisen. Ja nyt kuuluu tietysti se, että miten on mahdollista, taas valmistellaan videossa, ja tämä on aika pitkällinen juttu. Mutta että tämä hermomyrkky on siis ilmeisesti tullut Venäjältä. Ja hyvin selvääkin on se, että se on tullut siltä. Kemiallista aseiden kieltojärjestö totesi, analysoijun myrkyjä totesi, että se on hermomyrkkyä. Ei suoraan sano, että se on Venäjältä, mutta että sanoo, että se on hyvin puhdasta. Eli se on valtion kemistien tekemä aine. Ja nyt tietysti kuuluu se, että mitä ihmeen järkeä tässä tämmöisessä myrkyttämisessä oikeasti on. Minkä takia tämmöisen ryhtyy? No, jos halutaan tietää, miksi sitten näin tehdään, miten GRU toimii, niin meidän on hyvä tietää se, että GRU toimii koko ajan myös Suomessa, myös Englannissa ja länsimaissa, esimerkiksi Ukrainassa koko ajan. Kiova, jos olette käyneet, kukaan on Kiovassa, hieno paikka, eikö ole hieno paikka, siinä on käynyt, ja siellä kolmas, tästähän saataisiin Kiovan matka seuraavakin aikaa, niin siellä viime vuonna ihmisiä rupesi selittämättömästi kuolemaan ja ihmisiä ammuttiin keskellä päivää. Autosta tai liikkuvasta autosta tai tehtiin tämmöisiä autopommeja. Ketkä oli sitten uhreina? Uhreina oli SPU:n eli Ukrainan sotilastiedustelun tai Ukrainan oman tiedustelun vastavakoulujohtajia. Ja sitten niin sanottuja pettureita. Eli GRU on ruvennut toimimaan Ukrainassa täysin vapaasti ja avoimesti. Ajatuksena on se, että tämä alue on ikään kuin sotatoimialue, että siellä voi vapaasti sitten toimia. Esimerkiksi Ukrainan televisiossa kerrotaan päivittäin siitä, minkälaisia pommi-iskuja, salamurhayrityksiä on estetty ja asekätköjä löydetään säännöllä. Se tuntuu meistä vaikealta ymmärtää, että Venäjä toimii näin avoimesti. Mutta se on kuulkaa totisinta totta. Ja se toimii tänäkin päivänä sillä lailla, että Ukraina joutuu koko ajan omaa valtiokoneistoansa, omia instituutioita suojelemaan. Ja ongelmana on se, että kukaan ei lännessä ole edes kiinnostunut tästä asiasta. Ennen siis tätä. Jaha, nyt se taas sanoi jotakin. Ja kuka ihminen tämä Windows? Et hän nyt vielä tehnyt. Eikö se rupesi taas pyörittämään jotakin? Ukrainassa rajavartijoita on kaapattu, viety syytettäväksi Venäjälle, samoin muuta henkilökuntaa. Ja sitten se, mikä tässä on mielenkiintoista, on se, että esimerkiksi ammusvarikkoja räjähtää. Eikä täällä lännessä oikeastaan kukaan enää välitä, eikä oikein tiedäkään, mitä siellä tapahtuu. Mutta nyt sitten, kun Isossa-Britanniassa jotain tällaista tapahtuu, niin silloin aletaan toimia. Mutta miettikääpä itse avoimesti te, jos GRU toimii näin avoimesti Ukrainassa ja röhkeästi Iso-Britanniassa,
Niin mitä te luulette, että se täällä toimii? Kannattaa aina hyvin miettiä. Esimerkiksi onko meillä Suomessa tämmöisiä äkillisiä kuolemantapauksia, joissa joku ikävä ihminen on sattumalta hävinnyt pois. Kannattaa aina miettiä sitä. Joka tapauksessa ongelmana Venäjällä on siis se, että jos me katsotaan Venäjän poliittista ja taloudellista tilannetta, meillä on siis tilanne, jossa nyt Vladimir Putin sai uudeksi vuodeksi itselleen uuden valtuutuksen. Ja nyt mä tässä toivorikkaasti odotan, että tämä sinä toimii. Valtuutuksen ja tämä myrkytystapaus sopivasti sattui sillä lailla, että se tuli ennen vaaleja. Tässä juttelin eräiden venäläisten kanssa tästä tilanteesta. Ja he sanoivat mulle suoraan, että oikeastaan aika moni ajatteli äänestää Putinia just sen takia, että meitä syytetään jostain myrkyttämisestä. Että sen takia lähdettiin, Theresa May oli ikään kuin tämmöinen luotettu henkilö, jonka kehotuksesta lähdettiin sitten äänestämään Putinia. Mutta katsotaan vielä, mitä vaihtoehtoja tässä myrkytystapauksessa nyt sitten on. Mahdollisuuksiahan on oikeastaan neljä. Ensimmäinen on se, että Putin itse henkilökohtaisesti valtuutti tämän iskun pettureita vastaan, jolloin tietysti on oltava kovana. Ja tietyllä tavalla se käykin järkeen. Ehkä Putin on itse, hän on itse tiedustelumiehissä ajatellut, että tämmöisistä asioista täytyy maksaa. Ja kun Anna Chapman vaihdettiin, niin hän lupasi silloin, että hän aikoo, että ne juudakset, jotka ovat pettäneet Venäjän, he eivät jää nauttimaan hopearahoistansa. Älkää te kovasti sanottu. Eivät jää nauttimaan hopearahoistansa, vaan tukeutuvat niin, eikö jää. Aika runollista kieltä, valtionjohtajalta. No tietysti, jos ajatellaan tätä, niin se käy päinsä. Se on mahdollista, että tämä Putin on henkilökohtaisesti tässä presidenttinä antanut käskyn, että tällaiset viholliset sitten tuotaan. Mutta aina kannattaa miettiä, onko tosiaan, 92% päivityksestä valmiita. Tämä on kukaan jännitystä. Kannattaa miettiä, onko oikeasti asia näin. Nimittäin meillä Venäjä, tai siis lännessä on aina semmoinen harhaluulo, että Venäjää ohjataan niin, että Putin istuessaan salissa antaa sieltä sitten määräyksiä ja vähän miettii, no niin, nyt tämä meni. Meneekö tämä nyt tähän? Ottakaa. Noin. Näkyykö se tuo? Oho, voitto kotiin, Suomi voittaa. Ei hätää. Mutta eihän se näin ole, koska Venäjä on iso maa ja täytyy aina kysyä, onko oikeasti näin, että Putin on kaikkien näiden asioiden takana, vai onko hän vaan tämmöinen ikään kuin korkeampi johtaja? Se, että joku Venäjän turvallisuusinstituutiosta, eli GRU, Venäjän sotilastiedustelu, on ollut sitten, ollut asialla. Ja se on oikeasti myös mahdollista. Putin nimittäin ei kaikki alastansa toimii voi puuttua, se on valtava maa. Ja jos nyt vertaisin tätä Putinin hallintotapaa, niin se on vähän niin kuin semmoinen ilkeä feodaali isäntä, joka on linnan salissa siellä korkealla, istuu itseksensä ja on jalat ylhäällä ja järsii kananluuta ja katselee, mitä alaiset tekee siinä. Ja joskus ne riitelee ne alaiset, ei se puutu siihen, se katsoo, että kumpi niistä voittaa. Jos joku oikein hyvä, niin se panee mieleen, että toi on hyvä kaveri. No niin, nyt se tuli. Voi tätä olla. Näin. Ja jos ajatellaan sitä, niin silloin nämä oligarkit on niitä palvelijapoikia, jotka tuli niille porsaita suuhun näille tyypeille siellä. Eli ei niillä sen enempää merkitystä ole. Tärkeätä on nämä silovihit. Näin. Vielä tästä Sergei Skripalista mennään nyt taas taakse. Kuka se oikeastaan oli? Se oli Gero Useri, uskollinen, kunnioitettu ja siis komennettu 90-luvulla Espanjaan. Venäjän sotilastiedustelun tehtävistä se oli oikeastaan aika lokoosa semmoinen paikka,
ilmeisesti hoitelemaan GRU:n kiinteistöbisneksiä. Mitä se bisnekset on? Mitä sotilastiedustelu tekee kiinteistöjä? Hyvä tietää. Kiinteistöjä ostetaan paikoista, esimerkiksi Suomesta ostetaan, tai sanotaan korjaa maasta X, sanotaan näin. Sen takia, että se on turvatalo, ja sinne voi sitten varastoida kaikenlaista muuta tavaraa, esimerkiksi sotilaisen selkkauksen varalta, aseita, ammuksia tai muuta sopivaa. Mutta lähinnä Espanjassa ei varmasti Venäjän tarkoituksena ollut hyökätä Espanjaa, mutta lähinnä siellä käydä tämmöistä taloudellista keinottelua varoilla, jotka jäi siis NKP:ltä. Niin niillä rahoilla sitten pojat päätti, että he tekee jotakin. Ja isoja rahoja kulki sitten näiden herrojen sormien lävitse. Ja tässä vaiheessa varmasti Skripalille toi ajatus, että mitä jos joku näistä rahoista kuulisi myös minulle. Espanjan aurinko voi tehdä monelle ihmiselle vaikka mitä. Kuka on ollut Espanjassa? No niin, no kato, sä tiedätte mitä siellä tapahtuu. Sen jälkeen kukaan samalla tulee tänne. Mutta se mikä tässä on mielenkiintoista on se, että kun 90-luvulla KGB:stä ja FSB:stä moni loikkasi, moni rupesi lavertelemaan, moni puhui, ja niitä oli paljon niitä loikkareita, niin GRU, sotilastiedustelu taas ylpeili sillä, että kukaan ei puhunut, kukaan ei lähtenyt vihollisen kelkkaan. Ja mikä hirveä juttu se oli 2004, ja mikä voitto FSB:lle se oli, kun se sanoi, että no, onhan teillä siellä se yksi kaveri, ja se saatiin sitten kiinni. Mutta tällainen mielenkiintoinen kohtalo tällä herralla. Ja se syy, minkä takia tämä halutaan sitten pois päiviltä, GRU haluaa, se on tietysti, mitä luulette, mikä se on. Hoitaa niin, että kaikki tietää, että petturille käy huonosti. Sehän on selvä merkki. Se on message, viesti. Älkää kuvitelkokaan, että te saatte nauttia tästä hyvästä elämästä. Ette juu missään Salisburyssä olutta tyttärenne kanssa, vaan päinvastoin. Mites tää etenee? Mitäs tänne tehdä juttu? Puu, nyt se meni täysin pois päin. Kyllä mä oon taitava. No niin, ei mennytkään. Mites tää nyt menee? Seuraava dia. Siinä ne on. Tässä on tämä herra, tässä on sitten tytär. Ikävintä siis tässä oli se, että GRU on vainonnut hänen perhettään niin kuin jotain sielutonta eläintä. Ja tämä myös vähän kertoo siitä, miten kova se on se ollut se painotus. Kattokaapas. Vaimo kuoli syöpään 2012. Kuoliko se aidosti vai annettiko hänelle jotain radioaktiivista ainetta? Veli kuoli Venäjällä. 43-vuotias poika kuoli Pietarissa. Maksa vauva. Täysin raitismi. Sitten hän on ollut ikään kuin siis sukunsa viimeinen. Ja sen takia voitte kuvitella, että tässä on ollut oikeasti systemaattinen vaino häntä vastaan. Hänet on haluttu tappaa ensin kaikkea hänen sukulaisensa ja lopulta sitten hänet. Mä luulen, että tämä oli myös tietoinen isku Iso-Britannia vastaan. Ja näyttää siltä, että GRU:lla nyt on iso rooli ulkomailla, Ukrainassa ja nyt Isossa-Britanniassa. Mä kerroin tämän armeijan hepuille viime syksynä, niin niiltä kenraaleilta vähän nenä valkeni, kun rupesi miettimään, miten Suomessa. Ja mä kysyin niitä suoraan, että miten te aiotte suojella Suomen kansalaisia. Tai edes, että miten te pystytte vastaamaan siihen, jos GRU käy tappamassa vaikka suomalaisen sotilas, tai siis armeijan ydinhenkilöitä, vaikka pilotteja, esimerkiksi armeijan johtajia, ydinhenkilöitä. Miten te pystytte suojelemaan niitä? Se oli kova paikka. Ne oli ihan hiljaa siinä, niin kuin pojat. Nimittäin vuonna 2015 sanoin, että miten me tuolta pystytään reagoimaan nopeasti, jos Venäjä päättää vaikka miehittää Etelä-Suomea, Lohjanharjoa pitkin. Ja samanlainen oli niin kerran tuon nenänpäin. Ja siihen tulikin sitten vähän muutosta. Eli siihen kyllä reagoitiin. Mutta tämä on iso ongelma. Jos ne tekee nämä Ukrainassa, jos ne tekee nämä Iso-Britanniassa, mitä ne tekee Suomessa?
No, vielä kerran, mennään näitä vaihtoehtoja. Tässä on ongelma se, että jos hänet henkilökohtaisesti määrästä annettiin määräisiin, niin miten tämä teilaaminen tai meistä hoidettiin niin epäammatillisesti? Miksei ne vaan kuollut? Vai oliko se siis idea, että niitä siis kiusataan niin kuin likvidenkoon 2006? Ilmeisesti. Ja vielä kerran, sitten se mikä on mielenkiintoista, miksi ei vielä ole paljastettu sitä molekyylikaavaa ja kerrottu. Tietysti tiedustelun palvelut ei mennyt kaikkia kerrottu. Tämä on mahdollinen vaihtoehto, mutta se voi ehkä ei ole todennäköinen. No sitten tässä on tämmöinen, tämä ehkä pidän kaikkein todennäköisimpänä. Eli GRU on toiminut itsenäisesti. Kiina on ohittanut Venäjän jo monta kertaa. Se lähtökohta, mikä heillä oli aivan sama. Eli 1980-luvun loppu, jolloin Kiina aloitti sen ikään kuin Deng Xiaopingin uudistukset ja Venäjällä ruvettiin puhumaan taloudellisesta perestämisestä. Niin, olet. Tein pikku prognoosin Kiinasta 90-luvun no niin. Puolesta välissä. Ja silloin me sanottiin, että kiinalaiset niin, niitä voi olla nyt edelleen. Niin, mä en millään ilmeellä usko, että väitteet edelleen puhutaan 1,3 miljardia. Se on 1,5 tai 1,6 tai 1,7 miljardia. Kukapa sen tietää. Mutta se kysymys oikeasti on, että kiinalaisilla on tämä strategia, että heillä on aikaa odottaa. Ja he tietävät, että koko ajan he kasvavat ja venäläiset vähenevät. Se on heidän yksinkertaisesti, heidän painoarvonsa on niin valtava. Tämä Venäjä ja Kiinan välinen suhde, joka oli siis 50-luvulla vielä isomman partnerin ja köyhemmän juniorin tämmöinen suhde, niin on kääntynyt nyt toisinpäin. Venäjä on nyt se köyhä pottopoika, joka katselee siinä isolle ihmiselle. Ja kiinalaiset eivät kyllä tunne arvoa. Se näkyy kaikessa taloudellisessa toiminnassa. Ja Kiinaa Venäjä kiinnostaa ainoastaan oikeastaan kahdesta syystä. Se on iso raaka-aineiden lähde. Energian, öljyn lähde, kaiken muun mahdollisen materiaalin lähde. Ja sitten sillä on tietty turvallisuuspoliittinen merkitys, jota tietysti ei voi sivuuttaa. Mutta Venäjällä oikeastaan on tässä asiassa huonot kortit, koska se ei ole kyennyt uudistumaan. Se on ollut 18 vuotta aikaa siitä asti, kun energian hinta on lähtenyt pilviin, niin tehdä uudistuksia, mutta niitä ei ole tehty. Putinin ongelma on ollut vähän samanlainen kuin jos aikoinaan, oletteko keväällä yrittänyt puuvenekin saada liikkeelle? Ja siinä on se tappi hävinnyt. Äikö sanoi, joo, kyllä, muistan. No sitten ongelma on se, että sehän voidaan tehdä niin, että otetaan paljat jalat ja pannaan se jalka siihen tapin kohdalle, ettei sitä vettä pursua sisälle. Tai pahimmassa tapauksessa istutaan siihen sitten, siihen kohdalle. Ja vähän levitetään soutta. Onko joku yrittänyt? Ongelma on siinä, että jos sä yrität paremmin soltaa, niin sun pitää nostaa ylös, mutta sitten kun sä liikut, niin sitä vettä rupeaa tulemaan heti sisälle. Eli ongelma on, miten uudistaa Venäjä uudistamatta sitä. Esitän toisen kysymyksen. Tein tästä vertauskuvan. Miten Arto voit laihduttaa itseäsi laihduttamatta itseäsi? Miten se on mahdollista? Onko hyviä onko mahdollisesti hyviä neuvoja? Nyt ottaisin kyllä neuvot vastaan. Eli jos tykkään syödä makeaa, tuostakin otin yhden pullen ja haukkasin sen, niin siitä vaan. Ja tykkään makeasta, niin miten minä voin ikinä laihtua? Tykkään hyvästä ruoasta. Ja sitten voi hyvin vähän yritän myös liikkua mahdollisimman vähän, taksilla tai jollain autolla. Niin miten on mahdollista laihtua? Onko hyviä? Tämä on se sama ongelma. Sama ongelma on Venäjällä. Sen täytyisi tehdä vaikeita, ehkä raskaitakin taloudellisia muutoksia, saada korruptio pois, saada talous pelaamaan sillä tavalla, että investoinnit olisivat tehokkaita. Ja näitä on toistettu koko ajan. Medvedev yritti 4 vuoden aikana jotakin näistä. Innovaatioita, investointeja, kaikkea tätä. Ei se toiminut. Venäjällä ei haluttu mitään muuta. Haluttiin muutosta, mutta ei haluttu mitään muutosta. Niin. Eihän se Medvedev ollut siis käytännössä kai niin suuressa vallassa kuin
kirjassa, että se oli isäntäreikki. Putin halusi 4 vuoden vapaa, että se sai sen. Kukaan vapaa itse halusi olla 4 vuotta rauhassa. Hän halusi nauttia vähän elämästä. Näin. Mutta joka tapauksessa ongelmana Venäjällä on se, että talous ei toimi. Ja sitten kun siellä yritetään jotain muutosta, esimerkiksi täällä huomasin tässä presidentinvaalikampanjassa, niin siellä tuli sitten eteen, että se oikea ehdotus, kun olisi voinut oikeasti haastaa, niin häntä ei edes päästetty vaaleihin, Aleksei Navalnyi. Ja hänellä oli oikeasti maanlaajuista kannatusta. Todella oikeasti. Ja kyllä kaikki mahdolliset temput tehtiin, että hän ei olisi ikinä päässyt siihen. Joka tapauksessa samaan aikaan, kun Venäjän talousrahaa näin, niin Venäjä itse on nyt sotkeutunut tämmöiseen isoon syyrialaiseen seikkaan. Seikkailu Syyriassa. Vähän niin kuin poikakirja. Putin ja seikkailu Syyriassa. Ja se on kallista puuhaa. Siellä pidetään siis isoa venäläistä sotavoimaa, siellä pommitetaan, tapetaan ihmisiä, mutta se on kallista. Ja se on aina riski. Minkä takia? Lähi-idässä on aina riski. On mahdollista hävitä. On mahdollista, että joutuu ikään kuin kohtaamaan tilanteen, jossa ei pärjätäkään. Aikoinaan siis oli tässä just keväällä tämmöinen tilanne 7. päivä helmikuuta Deir-el-Zornin alueella, jossa venäläinen valkosotilaspataljoona yksinkertaisesti tuhottiin viimeistä miestä myöten. Ne yritti vallata kurdien ja amerikkalaisten neuvonantajien vallassa olevaa öljyaluetta, ja he eivät tienneet mikä se oli, niin he amerikkalaiset kutsu ilmavoimat sinne. Kurdit hoiteli loput raketeilla ja tykistöllä. Ja sinne ei kertakaikkiaan jäänyt ihmisiä. 600 ihmistä kuoli venäläisiä suurin osa. Se oli kirvelevä tappio. Ja Putin muistaa kyllä sen. Mutta tästä ei ole mitään ollut, koska se virallisesti tämä palkkosoturit vaagina, niitä ei ole olemassakaan. Ei Venäjä ei voi kokea tappioita. Ja tässä on se ongelma, mikä tässä on. Nyt jos Venäjän voimat liiskataan, niin minusta näyttää, että se on mahdollista, mitä Amerikka tekee. Niin Venäjä kokee siinä mielessä semmoisen poliittisen ja taloudellisen, ja no okei, ei taloudellista, mutta sotilaallisen katastrofin, että se ei voi oikein puuttua siellä siihen asiaan. Siinä on tietty rajattu määrä joukkoja siellä, myös laivoja. Jos oikeasti länsi haluaisi, että se voisi sen heittää Venäjälle. Ja sen takia, arvon naiset ja herrat, nyt puhataan ydinaseen, koska muuta ei ole. Ja siinä on myös venäläisessä semmoinen jännä juttu, koska Trump on sellainen kuin on, niin Putin on myös hyvin sovitteleva. Tässä on ollut pari päivää viime, koska hän ajattelee, että voisi Trump tehdäkin tämmöisen. Aha, 3 minuuttia. No niin, nyt sitten arvon naiset ja herrat, minä kiitän teitä erittäin paljon kaikesta loistavasta huomiosta. Vanhan tavan mukaan kysyn, onko teillä kysymyksiä tai ahdistuksia, rahaa minulle ei teille antaa, mutta paljon hyviä neuvoja. Niin, ole hyvä, tuo ensimmäinen herra.